ottelua 5x3-minuuttisina. Ja näistä otteluista 5 on Suomen mestaruusotteluita. Ja illan päätösotteluna maailmanmestaruusottelu Suomen Riku Immosen ja Australian Zerman Foxin välillä. Korjaa! Luke Kenton! Aina joskus edettiin, mutta ei se pitää mennä eteenpäin. Pidemmittä puheitta esittelen nyt illan tuomarit. Tuomareina toimivat tänään. Tuomas Rasmussen, Ruotsi. Stephen Fox, Australia. Marko Nieminen, Suomi. Matias Söderström, Ruotsi. Sekä Manu Varho, Suomesta. Noniin, onko kaikki valmiit talottamaan? Huudetaan vähän. Yeah! Ei kun huudetaan kunnolla, onko kaikki valmiit talottamaan? Huudetaan, yeah! All right! Noniin, lähdetään eteenpäin. Illan ensimmäisenä otteluna sarjassa alle 81 kiloa punaiseen nurkkaukseen Turku Taipoksen klubista Topi Helin! Thank you.
ensimmäinen erä.